Vitsi kun aina pitää jotain pakata. Mini. Pysy. Sitten. Ai hitsi. Mini. Mene nyt sinne autoon, voi hitsin. Noin. Vihdoin se meni. Milla! No mitä hitsiä nyt? Tullaan. No mitä asiaa, äiti? No men sinne autoon kun mennään tallille. No, mutta eikö traileri pitää ottaa mukaan? Au! No, joo. Mä laitan sen. Et sinä et saa. Aha. Mä menen nyt autoon. Au! Miksi mä kaadun koko ajan? En minä tiedä. Vitsi kun ärsyttävää. No nyt sä kaadut. Täällä ollaan nyt sitten. Hyvä. Mäkin tuun. Voidaanko me nyt sitten mennä? Joo. Okei, siis mennään.